Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä oli puhetta, kun oli tuota broilerin jauhelihaa, niin tässä on nyt broilerin jauhelihasta tehdyt pihvit. Ja nämä on ihan uunista tehty ja näitä ei ole tarkoituksella sen enempää ruskistettu. Koska meillä on jauhelihapihviä jääkaapissa, kun tulee broileripihviä, niin se on ihan hyvä, että ei mene sekaisin. Vaikka kyllä näistä sinänsä erottaa, mutta nämä on nyt suoraan uuniin vaan pistetty. Ja noin. Kerran tähän on sitten riisiä keitetty tässä. Tuohon tulee vielä olisi oikeastaan samalla näyttää. Eihän teillä kiire ole, kun tulla katsoa videota. Tuossa on noita punajuuria, mitä eilen tuli muutama päivä sitten keiteltyä ja säilettyä, ettei ne tarvitse talveen jäädä. Nämä on nyt sitten ollut aika menolla, aika hyvä niemi on ja tosiaan nämä on siis itse valmistettu, tai siis keitettyä ja liemessä valmistettuja punajuuri tai kurkku ei ole, mutta kaikkea ei voi tehdä, eikä aika riitä. Ja tässä näette nyt sitten, kun on tämä punajuuri, niin tämä on näin pehmeitä kuin itse tehty. Eli on nyt kaupan puoli raakoja. Tässä on tästä broileri. Pihvistä palaa. No, se on aika hyvää. Tietämättä. Broileri jauhelihasta on helppo tämmöset pihvit heittää uuniin. Tulee vähän vaihtelua siihen broilerin syöntiin. Ja sitten riisiä, kylkeä ja lisukkeet mitä haluaa. Mutta tämmöstä safkaa.